tavoitehan olisi kärsii uniongelmista. Hyvä kysymys. Jos kärsii uniongelmista, niin uniongelmat voi johtua monenlaista eri asioista. Että voi olla fysiologista, tai se voi olla psykologista. Vaikka unettomuutta, joka johtuu siitä, että keho ei eritä melatoniinia. Niin kuin siinä vaiheessa pitäisi kyllä mennä niin kuin lääkärin kanssa juttelemaan. Mutta uniongelmat voi myös johtua vaikka siitä, että on jännitystä tai ahdistusta tai jotain muuta vastaavaa, joka sitten pistää se, että on vaikea nukahtaa. Pää käy 1000 ja 100. Pitäisi varmaan päästä käsiksi siihen, että mistä se niin kuin ahdistus esim. Tulee. Voi olla, että jännittää vaikka seuraavaa koulupäivää ja kokeita ja sitten auttaisiko siinä vaiheessa vaikka puhuminen, että käy lävitse se, että nyt kaikki on ihan hyvin. Tai sitten se, että jos on vaikka jotain tekemättömiä hommia, jotka sitten mietityttää, niin se, että voisiko ne saada jotenkin pois alta tai vähän edistettyä, se helpottaa sitä sisäistä semmoista jännittyneisyyden tunnetta ja uni tulee paremmin. Voi olla sitä, että sä oot ihan vaan kroonisesti vaikka koneella liikaa, että tämmönen sininen valo, niin se pitää kyllä hereillä. Tämmönen nopeatempoinen sisältö. tulee vinkkejä. No, joo, olin pääsemässä juuri puhumaan tästä. Eikä siis sininen valo, tämmönen nopeatempoinen toiminta pitää hereillä, mutta myös siis kännykän selaaminen, että niin kuin endless scroll. Tyyliset palvelut, vaikka Reddit ja Instagram ja TikTok, ne jatkuvasti tarjoaa sulle uusia virikkeitä ja ne kyllä pitää sua hereillä. Sitä kutsutaan unihygieniaksi. Eli sitä, että sä et anna sun aivojen rauhoittua. Ja se ei tarkoita sitä, että niinku, et elää selaa sängyssä, vaan siellä niinku hyvissä ajoin ennen nukkumaan menoa siihen, että aivot pystyy rauhoittumaan. Niin sillä voi olla tosi iso merkitys. Mutta jos sekään sitten ei auta, niin sitten voi vaikka miettiä, että niinku, voisiko raitis ilma ja liikunta auttaa. Että se, että kehossa on semmoista oikeaa väsymystä. Ja toki sitten, jos mikään näistä ei auta, että vaikka on todettu masennusta tai ahdistusta, niin nukahtamista auttava lääkitys on ihan täysin ok juttu. Ja siis sitä voi, niin kuin melatoniini on yksi, sitä saa ihan apteekista tämä reseptiä, mutta sitten on vahvempiakin lääkkeitä, jotka auttaa nukahtaa. Niitä ei tietenkään anneta tosta vaan, koska ne voi myös aiheuttaa riippuvuutta. Ja koska sitten se tavallaan tottuu nukahtamaan vaan niiden lääkkeiden avulla.